No niin, nythän siinä näkyy vasta se varsinainen kantoaalto, eli se radiosignaali on siinä näkyvissä. Eli mähän aikaisemmin mulla oli väärässä kohtaa. Mähän näytin vaan sen signaali, joka oli tuossa heti tuolta lähettimestä tuleva signaali, enkä sen jälkeen, kun siihen on lisätty sitten toi kantoaalto siihen mukaan tuohon signaaliin. Eli nyt siinä näkyy oikein, ja tämä on siis semmoinen tilanne, että kun jännite on sen ikkunan alapuolella, niin tuossa on 32 pursketta on tuossa noin. Ja silloin kun ollaan ikkunan sisäpuolella, niin silloin siinä on 16 pursketta. Ja sitten ollaan ikkunan yläpuolella, niin silloin siinä on 64 pursketta. Ja jos sitten tuo rele vetää, niin silloin se aina pistää siihen 8 pursketta lisää siihen signaaliin. Eli katsotaan, meneekö tämä nyt oikein. Säädetään täältä näin. Eli me ollaan nyt täällä ikkunan alapuolella. Siinä on tuo keltainen valopalaa. Mennään ikkunan sisäpuolelle. Noin, nyt ollaan ikkunan sisäpuolella. Eli siinä on nyt 16 pursketta. Mennään taas ikkunan alapuolelle, niin näkyy, kun se vaihtuu. Noin. Eli tuossa on 32. Se niin kuin tupla, puolet vähemmän on purskeita silloin, kun ollaan sisäpuolella. Noin, 32. Ja sitten taas, kun mennään sinne ikkunan yläpuolelle, niin 64 pursketta tulee, ja sitten kun rele vetää, niin sitten siihen tulee vielä päälle 8 pursketta siihen 64. Sen pitäisi näkyä tuossa noin, jos tarkasti kattelee. Noin, kohta naksahtaa, noin nyt naksahtaa, niin siihen tuli vielä 8 pursketta lisää, ja se 8 pursketta siinä pysyy nyt aina tuossa signaalissa mukana niin kauas, kunnes sitten päästään ikkunan alapuolelle, niin se poistuu sitten sieltä. Ei tätä nyt saa mitenkään samaan aikaan kuvaa, mutta nyt siellä tuo rele, se relehän on tuo sininen tuossa 12 voltin rele, niin ja sitten kun taas mennään ikkunan sisäpuolelle, niin on siinä 16 plus se 8 pursketta, mikä tulee siltä releältä. Ja sitten mennään taas normaalitilanteeseen, noin se rele naksahti, kuului se naksahdus siinä. Ja toi on siis se, mikä tulee signaali kantoaalan jälkeen. Ja sitten tässä on se signaali, joka koodaa sen kantoaalan. Se tulee tuolta B-kanavalta. Ja tässä signaalissahan on se 8 megaa. Saanko mä tästä skoopista? Kyllä tämän pitäisi 35 megahertsiin tulla tämän skoopin, että se on kyllä aika No nyt se alkaa näkymään sieltä. Tämäkin alkaa olla siinä ja siinä tämmöisellä analogisella skoopilla, kun katsoo, että saatan näkyviin, vaikka kyse on vain 8 megasta. Mä en kyllä tajua, kuinka täällä voisi niin kuin 35 megaa kattella. Hetkinen, tuon pitäisi olla vielä normaali noin asennossa tuo. No niin, lasketaan nyt tämä taajuus oikein. Mä tässä vähän tetsailin. No niin, sitten tuossa näkyy se siis se signaali. Sitten katsotaan, paljonko siinä on sitten taajuutta. Eli mulla on nyt asetuksena tuossa 2 millisekuntia per pykälä. Katsotaan sitten toi tarkka signaali. Mä joudun kääntämään tämän oskilloskoopin valitsemen ihan tappiin. Eli se on nyt, se on .1 tuolla. Eli se on yksi väli on 100 nanosekuntia. Ja näitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aika tasan tarkkaan 8 menee. Eli se on sitten tekee niin paljon, kun siinä on
yksi mikrosekunti, kun niitä on 10 nanosekuntia. Yhteen mikrosekuntiin menee 8 sykäystä. Mitä se tekee yhteen mikrosekuntiin? Se jaetaan 8. Se on 125 nanosekuntia. Ja se tekee sitten 1, 2, 5. Paljon se tekee sitten sekuntiin. Se tekee just tasan 8 megaa. 8 megaa tuli tosta. Kyllä se on tarkka. Mitäs multa lähti nämä johdot irti täältä? No niin, nyt taas signaali tuli takas. Mutta tasan 8 megahertsiä on näköjään säädöt pysynyt paikoillaan tässä näin, vaikka ei ole vähän aikaa tätä käytettykään. Aika hyvin tämmöiseltä värkiltä 8 megaan pystyy. Ja ihan on hyvin tarkka signaali. Hienosti pelaa. Ja aivan hyvin se pelasi silloin 27 megahertsillä. Tuosta vaan noita kondensaattoreita sopivasti ja keloja vääntämällä, niin saadaan ihan tarkka taajuus saadaan aikaiseksi. Täältä me voidaan valita tää oskilloskoopilta toi A-kanava näyttää ton kantoaallon kanssa ja sitten P-kanavalta näkyy noi pelkät pulssit tossa noin. Sitä voi tietenkin molemmatkin pistää siihen samaa aikaisesti näkyviin. Ne on päällekkäin siinä kuvassa nyt tän näkyvissä noin. Tällainen. Hienosti pelaa. Tää mulla oli tosiaan autossa pitkään ja sitten mä olin yhteen kertaan niin säätämässä noita etujarrusatuloita. Mä olin niihin vaihtaa tuota uudet palat ja uudet kumit. Ja mulla on täällä pohjassakin tai siellä kannessa täälläkin on noin komponentit löytyy hienosti, kun se laittaa tuohon vierellä, niin ei tarvii ihmetellä, että mikä komponentti missäkin on. Ja tää mulla oli autossa tosiaan sitten kytkettynä ja auto oli siellä vähän semmoisella syrjäisemmällä paikalla, niin ruskea suolla. Niin jotkut varkaat oli sillä väli tosiaan käynyt tuota kähveltämässä tämmöisen purkin ja silloin siinä oli siinä mallissa oli muuten semmoinen paksumpi piatsosummeri. Siinä oli oma oskilaattori siinä piatsosummerissa. Tässä on semmoinen piatsosummeri, missä ei ole oma oskilaattori, vaan se täällä on sitten oskilaattori silläkin. Niin sen ne kävi irrottaa siitä. Luuli varmaan, että joku arvokkaampikin aari olisi, mutta tämmöinen, jos varkaalla on jollain, niin nyt mä tiedät sitten, mikä laite se on, ettei tarvii arvuutella. Se on kyllä aika huonompikin versio tästä näin. Tää on vielä kehittyneempi versio. Aina mä rakentelin aina paremman ja paremman version. Ja nytpä tiedät sitten, mikä se oikein on. Ei tarvii arvailla. Katsele tämän videon, niin selviää.